sekä Heinolan ja Mikkelin välillä. Liikenne vaati yöllä ainakin yhden kuolonuhrin, kun moottoripyöräilijä kuoli. Ja radalla 1 menossa Pablo ja Mika. 4 ihmistä puolestaan loukkaantui vakavasti henkilöauton ulosajossa. Kansainvälisen valuuttarahaston IMF:n mukaan euroalueen vakauttaminen vaatii tiiviimmän talous- ja pankkiunionin rakentamista pikaisesti. Pääjohtaja Christine Lagarde esitti IMF:n arvion tilanteesta euroalueen valtiovarainministeriössä. Arvion mukaan muun muassa pankkien pääomittaminen euroalueen kriisirahastoista pitäisi sallia, jotta markkinoita hermostuttavat kytkös pankkien välillä saataisiin poikki. Euroalueen takavuodet Suomi, Saksa ja Hollanti ovat pääosin Ilveskannan kasvu on taittunut Suomessa. Riista- ja kalatalouden tutkimuslaitos kertoo, että tuoreen maastolaskennan mukaan Suomen metsät asustaa 2300 ilvestä. Ilvesten määrä on laskenut Uudellamaalla ja Etelä-Savossa. Ihan hienosti Pablo ja Mika maalin ajalla 38.62 ja 0 rata.